Olen toiminut välitysalalla vuodesta 2004 alkaen. Taustaltani olen metsäammattilainen. Ennen OP-ryhmään tuloa mulla on 20 vuoden työkokemus metsäalan palveluksessa. Pidän työstäni, jota saan tehdä yhdessä ammattitaitoisten välittäjien ja osuuspankin osaavan henkilökunnan kanssa. Työskentelen välitysliikkeen esimiehenä. Pidän tärkeänä, että koko henkilökuntamme on sitoutunut noudattamaan hyvää välitystapaa. Asuntokaupan välitystehtäviin osallistun henkilökunnan valmentajana ja ohjaajana. Metsätilojen välitys kuuluu yrityksemme toimialueella minun tehtäviini. Olen suorittanut kiinteistöarvioinnin auktorisointitutkinnon ja vastaan yrityksemme vaativimmista arviointitehtävistä. Nautin erityisesti siitä, kun välittäjät onnistuu työssään ja kun huomaan, että asiakkaat on tyytyväisiä palveluumme. Meidän kolmessa toimipaikassa on koossa hyvä porukka, jossa yhdistyy sopivassa määrin kokemusta ja nuoruutta. Ammattitaitoinen henkilökunta ja yhteistyö osuuspankin kanssa on meidän vahvuuksia. Pystymme tarjoamaan asiakkaalle monipuolista välittäjien palvelua ja täydentämään näin osuuspankin asuntopalvelun kokonaisuutta. Asiakaspalautteen perusteella olemme tässä työssä hyvin onnistuneet. Minulle tärkeitä arvoja on ihmisläheisyys, vastuullisuus sekä asiakkaiden ja yhteistyökumppaneiden kanssa yhdessä menestä. Luonteeltani minä olen rauhallinen ja ahkera. Vapaa-aikani vietän kuntoillen mökkeilemällä ja luonnossa liikkuen perheeni kanssa. Olen Mikko Rautiainen ja toimin myyntijohtajana Pohjois-Karjalan OP-kiinteistökeskuksessa. Varsinainen toimipisteeni on Joensuussa, mutta liikun työni puolesta koko maakunnan alueella.